Tänä kesänä pääsette vierailulle taianomaiseen paikkaan, missä outous on aihe juhlaan. Kummallisuutta pidetään arvossa ja kauneus on täysin katsojan silmässä. Huomenta, Agliville! No hei Giltsi, nyt päivän lukit sekataan. Jalan töpöt nökö, hampaat on paikoillaan. Oot pinkki niin, ihme tupsu on tukkana jo. Tyttö kauneinhan sä oot. Kun päivän paisteet valossa kaupungin on, sama aurinko kasvalta loistaa. Kun meitä valtava city käy pyörittämään, sykkeen tanssina tahdonna toistaa. Sen tahtiin antaudutaan, sen kailut kantaa. Sano huuksi vaan, voitko parempaa kuvitella? Onko missään tän parempaa? Seis, ugly dog on tääl, puhe näin päivän ja kuukauden pääl. Yllättävis kuupi ei häivy hyydyt, tsek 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 tsekatkaa nyt. Täs kissa preppää. Sakset läppää. Se on dog, joka lava tulee sytyttää. Siis tilatko kuoret? Sutele se kii. Mikä ne vois olla paremmin? Me kaikki parhaat puolemme paljastetaan. Kaikki outous on meille vain juhlaa. Voisko parempaa kuvitella? Ei oo missään tään parempaa. Me ei taideta olla enää Uglyvillessä. Kattokaa! Mitä täydellisyys on? En mä tiedä, mut mennään moikkaamaan! No hei! Näin täällä varmaankin tervehditään. Täällä